No niin, oikein hyvää maanantai-iltaa. Eletään täällä maaliskuun loppupuolta ja meillä on Master-sarja jo puolessa välissä. Ja nyt lähdetään tänään sitten kohti viidettä pelipäivää. Ja viime kerralla Temppu hoitikin hyvin homman tuossa yksistään, kun meikällä oli tuolla assembly-turnauksia järjestämässä ja sielläpäin selostamassa. Niin, nyt ollaan sitten taas tuttu duo täällä niin sanotusti mukana jälleen kerran täällä selostamon puolella, eli Henri Heksy Ilvonen ja Temppu Timo Koivumäki. Niin, hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Mites toi neljäs päivä, kun olit täällä selostamassa, niin oliko millainen pelipäivä yleisesti ottaen tää Masters-sarja silloin? Se oli Elisan päivä. Muistaakseni aika lailla. Elisahan veteli siellä CNFND ja oli kämppäri panana, kun pisti puolet servun nippuun siinä toisessa Miramarissakin. Et oli heille hyviä. Oli tapahtumaa. Oli Xahko eli autolla ja meikäläinen huutisteli täällä. Se oli oikein hyvä päivä. Toivotaan samalla. Sitten mä luulen, että se taso vaan kasvaa tässä näin, kun mä näen eteenpäin. Ei ole yhtään huolta varmaan katsojille siitä, etteikö tulisi viihdyttävää päivää. Niin, kyllä. En epäile kyllä itsekään sitä ollenkaan, en ollenkaan. Ja koska mä vähän ymmärsin tuolta, kun mä itse kerkisin siinä ohimennen sitten assiturnauksen laitteessa vähän vilasta sen chatin puolelle, niin kovasti siihen haluttaisiin Temppu, että sullekin saataisiin kamera tähän lähetykseen mukaan. Joo, mulla on vaan semmoinen, että mun tarvitsisi kääntää pöytä ympäri täällä kotona, että mä saan sen kameran. Mutta se on kyllä, sanotaan, en lupaa tälle kaudelle, mutta Jos vielä koronan jälkeen homma seisoo, että kanaliikka pystyisi niin varmasti joon seuraavalla kaudella. Sitten voi luvata, että silloin tulee kameran kanssa meikänä ilman paita. Oi. Ei, itse asiassa meni vähän liian pitkälle. Ei sentään, mutta lupaan olla teepainassa. No niin, katsojille siis jonkinlaista herkkua kuitenkin tarjolla. Mutta ei mitään, me ollaan lähdössä kohta käynnistämään tämän illan ensimmäistä ottelua ja sehän meillä on sitten Miramarin aavikko, mihin lähdetään taapertamaan, ja niitähän pelataan kaksin kappaleen, jonka jälkeen me tulee sitten kaksi erangelia vielä pelattavaksi. Lähdetään siitä liikkeelle. Telisa tosiaan johtaa 4 päivän jälkeen 199 pisteellä. Sieltä on 3 kanaateria revitty mukanaan, ja toisena meillä on HT Laseri 137 pistettä, eli semmoinen 62 pisteen ero tällä hetkellä toisiinsa. Ja kolmantaan meillä on Securitas number 3, 124 pistettä ja sielläkin myös 3 kanateriaa. Joo, tuossa kärjessähän Karkotekin otti voittoja viimeksi, Elisa otti voittoja viimeksi. Muuta en muistakaan kirkaahan hoistoon noin, niin on tässä iskuasemissa. Ottakaa nyt muut toi Elisa kiinni, kyllä te saatte. Ei siinä ole mitään semmoista isoa ongelmaa. Kyllä, juurikin näin. Mutta ei mitään, lähdetään pelikuviin tässä kohtaa. Mä säädän sillä aikaa myös täällä asetuksia. Joo, meillä on kone ilmassa, voin ottaa sen verran jauhaa täällä sillä, kun sä painat tätä koota ja mitä sun piti painaa. Mä joudun itse asiassa nyt heti, kun mä vielä muistan tässä heti alussa, niin nää laskee täältä. Kato, ei kerinyt kukaan sanomaan, että mulla on nää pois. Saankohan mä laitettua tuon fullille, niin mun on pikkas helpompi käsitellä. Noniin. Lentoratahan meillä oli Alcantara alapuolella Trailer Parkin kohdalla, Elpois on yli tuonne Impalan yli. Tämä on oikein hyvä lentorata, ketään jätetä varmaan kotota pois. Alkuun lähtee tutuille paikoille. Nyt mitä tekee itse asiassa Aploy? Aploy on ainoa, joka on väärässä paikassa nyt. Tavallaan tulee tuohon Elisan viereen, mutta muuten aika tutut. Telia ottaa Elposon, Aspokoppi menee tuonne vasempaan laitaan, länsilaitaan ja Kämppäri ja kaverit Elisa saattaa tuon Monte Nuevon vastaan. Muuten levittäydytään aika tasaisesti. Eli muita kolhuja varmaan tuu tänne. Tätä katsotaan muuta kuin toi Sergeant Fancy ja Kämppärihän ovat samalla kompsalla. Kyllä. Siellä ihan kohtalaisen siististi pääsee, että Fancy nyt siellä vähän näyttäisi pulassa oleva jo heti ensin metreillä. On sieltä kyllä Winchesterin kerinnyt saamaan, mutta en tiedä sitten, pääseekö tästä omiensa luokse? Kyllä se nyt siltä näyttää, että onnistuu tällä kertaa tämä. Tuo lähtee Elisa karkuun. Ei Elisakaan jäänyt haastaa. Vittun lähtee ihmettelemään vähän ehkä päätöstä, mutta CNFD hakee kämppärin pois. Kummatkin jättävät kompsa.
Kyllä, kyllä. Mutta muuten aika rauhakseen. Ensimmäinen rinkihän me saadaankin tänne sitten Impalan puolelle niin sanotusti tätä rinkiä. Eli vähän Impalan norttipuolelta rupeaa toi keskikohta olemaan. Ja siellähän noin mukavasti noin saarekin mahtuu edelleen karttaan hyvin, koska se ympyrä tosiaan jää niin kuin periaatteessa tämä koko, entä nyt voi sanoa, koko paskan ulkopuolelle. Niin tämähän voi vielä mahdollistaa meille myös jopa saariringin. Toki se marginaalinen osuushan se yleensä on, että sinne se päätyy, mutta muun muassa Assyllä saatiin yksi peli tänne saaririnkiin, ja se on mun mielestä semmoinen rehti rinki, koska se on tosiaan ihan sama, onko sä pelannut sen 500 tuntia vai 50 000 tuntia, niin se ukko ei ui sinne yhtään nopeampaa. Joo, se on semmoinen rinki, että kyllä rannikkolaiston pitää viedä se. Jaha, täällä on taistelu käynnissä. Joo, Madenko juoksee tähtäimeen kohta. Kyllä, Xaholla on ainakin selvä tieto Madenkosta, mutta Madenkolla ei ilmeisesti mitään hajua. Kyllähän se sen sieltä nätisti ottaa alas, eihän siinä sitten mitään. Jotenkin musta tuntuu vieläkin noin peliään, että miten ne on täällä, oho. No varmaan tosta syystä. Ei se sitten koskaan ottanutkaan niitä näköjään käyttöön. Katsotaan, pääseekö joku sanomaan. Niin. Lupaisit äsken, että kuka ei päässyt sanomaan. Katsotaan. Eiköhän sieltä nyt taas joku rupeaa vinkumaan, mutta sehän ei meitä sinällään kiinnosta eikä haittaa, koska me olemme täällä studiossa ja te olette siellä pelikentillä ja chatissa, joten me olemme täysin turvassa täällä. Siellä on, chatissa kysellään Maukkiksen perään. Kyllä Maukkis, eli käytännössä kissa on täällä pronettamassa edelleen. Hyvä Maukkis. Joo, kuulemma EU:n kovin pronettaja. Ja kyllä, se Maukkis täältä tosiaan löytyy, eli otetaan Maukkis itse tässä kohtaa heti jo kuviin. Täällähän sitten ajelee maasturilla menemään, ja ihan hyvän näköistä ajoa näyttäisi kaverilla olevan. Pettiski sieltä laittaa tsemppiviestejä Elisalle. No niitä me emme Elisalle lähetä, Elisa on tällä hetkellä niin ylivoimassa johdossa, että jätetään tsempit lähettämättä. Ja jos nyt jotain halutaan ehdottomasti nähdä, niin katsokaa kukaan back! Ai ei, tuholaajapojan paluu. Kyllä. Santeri on takaisin täällä. Mitä tapahtuu Hiiri ykkösestä enää tässä vaiheessa? Niin, en tiedä. Santeri pienellä viivalla. En tiedä, vetääkö tänään sitten pientä vai isoa viivaa, mutta no, ainakaan autoilu ei ole selvästi vielä hanskassa. Mutta Santeri on tosiaan back to business ja hänellä on pitkä aika siitä, kun hänet on täällä peleillä nähty. Mahtavaa, että hän on Efikoodin mukaan taas lähtenyt ja ilmeisesti ollut vähän pientä tuommoista niin kuin, ei ole riittänyt motivaatio ilmeisesti tämän pelin ympärillä. Ja nyt ilmeisesti sitten vähän mieli on takas sitten pelikentille. Tää on liikkeellä itse asiassa. Näin just, muistatko tämmöisen pelaajan kuin Dietzi? Dietzi? Venäläinen, joo. Monella setalla. Kovan Venäjän pelaaja, niin juuri luin tänään, että palaa Valorantista takaisin PUBGiin. Ja näitä on näkynyt muitakin. Stab oli yksi semmoinen. Pelasi viimeksi, missä Stab pelasi tuolla eSports United, vai mikä tämä jengin nimi oli, EU-lyhenteellä. Niin jengi on alkanut palailemaan tänne. Se oli toi hyvät kisat, mitkä oli varmasti, niin johti siihen. Tulee muuten isoveli sitten Tsaho ja Eukan välistä. Niin näyttää tulevan. Xahu tosin ei varmasti uskaan lähteä yksin tuosta ampumaan, mutta siellä tosiaan Teukka tulossa sitten siihen kompseen, missä Xahu on. Ja Xahuhan nämä kyllä ottaa varmasti. Jääkö siellä sitten C-mies pysähtyy, mutta jatkaa sitten lopulta matkaa. Ja näin Xahu tosiaan on jo ottanut 2 tappoa, kun ollaan pelattu vasta 6 minuuttia, joten Xahu on aloittanut todella kovalla setillä heti alkuun. Siinä on enemmän kuin ruma splitti. Tää on kyllä todella ruma, koska tässä ei... Mä en itse siis rehellisesti tykkää sitä 1-1-1-1 spliteistä, koska nää on aika mahdottomia. Varsinkin jos niinku servulla on yhtään kokeneempia pelaajia, niin kyllä ne sieltä poimii sen, että ampuuko siellä 1 vai 2 kaveria. Jos sieltä yhdet laukaukset kuuluu, niin kyllä aika moni tiimi tulee hakemaan sen pisteen pois. Eipä tehnyt Liquidikaan näitä 1-1 splittejä, mitä ne tykkäs vetää EU:ssa. Eipä tehnyt kisoissa niin, kertoo siitä, että peli kovenee, niin ei siellä voi ollakaan. Jep. Vaikka olisi kummonen osuja. Kyllä, se on just näin. Nyt kun palataan kumminkin kanaliikan sitä kovinta sarjaa, Master-sarjaa, niin täällä kumminkin ihan
hyvä tietotaito kaikilla pelaajilla löytyy, joten sen takia, että on vähän uhkaruhkeita ja rutiköyhää vetää tämmöisiä spliteillä. Katsotaan, mitä Pepsi Max eli sillä aikaa sanonut luuttilaatikosta. Naukkihan sieltä ja kolmosen kilkkeet, niin kyllähän tuolla nyt kelpaa sitten peleillä. Ja maestroko siellä... Hei. Lykkääkö mua vähän kovemmalle, kun siellä taas sanotaan, että ei mua kuulu ollenkaan. Jengi haluaa tempun ääntä. Se on vaan semmonen homma, että sun pitää ruveta kovempaa, koska sä oot täällä täysillä ja meikälän on miinus 10 desibeliä, joten meillä on aika semmonen selvä ero. No, minä puhun kovempaa täällä näin. Noniin. Kotiväki tykkää. Se tykkää ja se kiittelee sitten. Ja... kiittelee myöhemmin tästä. Kyllä, kyllä. Mikrofoni. Mä laitankin sinne viestiä, että tempun ääni on itse asiassa maksimilla. Mä oon vaan hiljainen mies. Niin. Mä tuli melkein Tampereen perusteella, huolestunut. Joo, tosiaan maestrokin pelikentillä toistamiseen nyt putkee. Maestrokin on ollut vähän taukoa näistä kanaliikapeleistä pääsääntöisesti, mutta ne on johtunut ilmeisesti miehen sanoja ymmärtääkseni niin ihan tosiaan työkiireistä. Mutta nyt sitten on Sassilla mukana ja heti on avannut siellä Sassillekin pistetiliä, niin kyllä maestrokin on semmoinen sen luokan pelimies, että se on tärkeä osa kumminkin Sassin jengiä. Joo, sehän varsinkin Sassin jengi on pelannut kolmella kukaan päivä. Kyllä. Siellä on käynnissä muuten norppirotet, jotka on kielletty ja itse asiassa tämä on Aspo-komppi, joka tekee kanssa erikoista tämän, että onko ne kattonut vähän miten Efikoudilta, miten rotetaan, koska se on aika erikoista. Ei herra jumala, mikä tämä idea tässä nyt taas on? No, ei no arvostaa sen enempää, mutta eihän tuossa mitään järkeä ole. No niin, ei arvosta tuoma enempää sitten. Siellä on isoveli, mutta keskellä rinkiä. Isoveli on tuttu tapaan keskellä rinkiä, tosin se on nyt ollutkin hyvin mahdollista, koska täällä on ollut aika hitaalla jalalla näkyä joukkueet liikenteestä. Vieläkin tosiaan käytännössä 3 1/4 joukkueesta on tuolla ajelemassa. Mitähän meinaa meidän Jassokitsi tehdä, kun lähtee ihan ensioo vastaan? Ahaa. Haetaan tätä vähän sähkön kautta sitten vauhtia. No ei siinä. Otetaan varmasti niin kuin varman päällä. Täällä on Salmon Snake nyt ihan yksensä kaveri kanssa 3D-talolta ja ajeleeko sen Granlundin syliin sitten suoraan. Ei nyt varmaan aivan, taitaa kumminkin tuonne tielle jatkaa tuota menemistä. Mutta pian me saadaan seuraava rinki. Joten ollaan sitten vähän viisaampia, että mitä täällä tapahtuu. Securitaskin on menettänyt Tartsanin tässä kohtaa jo. Seuraava rinki ei tule saaririnkiä. Tänne. Harmi. Eli tosiaan katsojille tiedoksi, jos tällä alueella olisi ollut vielä molemmat saaret ringin sisällä, niin se on silloin 99,99% varmuuden saaririnki. Mutta näin ei nyt päässyt käymään, joten itse asiassa tällä hetkellä ylivoimaisesti hyvät mestat on isoveljellä luonnollisesti ja sitten myös täällä Sassilla. Ja missä tämä meidän ei jumalauta, täällähän rupesi... Meikäläinen käy niin kuumana, että täällä rupeaa satana palohälyt jo soimaan. Mä en ole tässä kohtaa poistumaan, sulkee toi paska. Jaa, ja sillä aikaa, kun Heksu täällä sammuttelee palohälyttimeä ja tunnenko sitä tulipaloa, mikä syttyi tuolla taustalla, niin voin kertoa tästä kartan perusteelta, mitä tapahtuu. Siinähän nyt Lettu ottaa sitä CNFNDn tuolla pois, kun yrittää elitä tunkea tuonne Securitan kompsalle. Securitan kompsan pahoittelen, että teemme kuvaa tästä näin. Kerron taustalta. Hopotusloputus jää tuohon toiselle kämpälle ampumaan ja samaan ainakaan Lettu vetää homman nippuun tuon Securitan splitin pois ja tulevat tuonne ylös tuolle hyvälle kompsalle. Sillä aikaa Elisa tosiaan jää vähän noille huonommille paikoille. Siinä on toisella puolella nyt HT-laaseri, joten helppoa ei ole Elisan elo tuolla. Ringin keskellä alkaa olla ahdasta. Siellä on samalla kompsalla Xanteksi, eli rannikkolaivasto ja SAS-instituutti, ja siinä on varmaan seuraava kohta, missä aletaan näkee taisteluita. Katsotaan, jos saadaan Heksu koskaan takaisin tänne, vai soittaako se palokuntaa tuolla.
Santeri tulee Impalan sisälle Efikoodin kanssa, jossa on jo tällä hetkellä NMKY. Toisella puolella mäkeä on sitten asuu Aploi. Nyt lähtee Elisa itse asiassa liikkeelle ottaa tuota kompsaa, mikä Ahtu yrittää pitää hallussa täällä keskellä. Se on hyvä kompsa, mutta katsotaan miten äijien käy. Lähteekö HT-Laser ollenkaan ottamaan vastaan? Ei lähde HT-Laser, ajattelee siitä, että taasetaan, me odotellaan tää homma pois. No niin, meikä on taas päkistä päkkiin. Pientä tuommoista vahingonpoikasta näytti käyvä. Tää on kaikki aivan liekissä. Näköjään. Ainakin tää meikäläisen studio on saatana aivan... No, tässä nyt on tämmöset 4 metrin liekit vieressä, mutta mä nyt ajattelin kumminkin, että hoitaa loppuun, niin ihmettelään sen jälkeen. Sillä aikaa täällä ottaakin kämpper panaa sopivasti naamaan. Ja mikäs tiimi täällä on fiilannut, kun täällä on 15 tiimi? Ei mikään, me lähdetään 15 tiimillä. Me lähdettiin 15. Niin kuin niin olikin. No kun olit pois, niin siinä kävi toi noin, se oli hetkinen nyt. CNFND, kun kävi hakemassa Letulta, antoi pisteen Letulle ja he päätyi tohon noin. Muuten siinä keskustassa on tiukkaa, siinä on nyt ollut tosiaan rannikkolajasta ja Sass on edelleen, tai oli samalla kompsalla siitä poistu pari jätkää siitä. Eli missä täällä otetaan pois sitten jengiä saman aikaan itse asiassa. Uusi ringikin saadaan sillä aikaa ja se tulee itse asiassa menee tähän Impalaan ja Impalan Nortti puolelle. Eli isovälillä edelleen hyvä alue, mutta nyt noi hallitkin on itse asiassa ihan hyvää mestaa. Siellä on aika paljon tyhjää tilaa keskellä, mikä on itse asiassa aika harvinaista. Et porukka on pakkaantunut tällä vähän niin kuin reunalle. Impalasta nyt Efikoodi ja Tampereen NMKY nyt ei ole varmasti mihinkään siirtymässä. Mut sitten... Siellä tulee itse chatin puolelta pätkiä lähetys. Ja niin, se näyttää tekemään mullakin tää näin, kun katsotaan pitkään. Mua renderscale on kyllä vaan 100. Sen pitäisi kyllä helpottaa. Outoa. Kerron kuvan taustaa samaan aikaan tänne. Elisa paino sendattuna keskelle, menettivät hopotuslopotukseen. Nyt alkaa sitten jengi siirtymään isosti kanssa sinne keskustaan suuntaan. Tulee äskeiselle Elisan paikalle. Tuo sekuriasi toistaa samaan aikaan tuolla itäreunalla sitä rannalla alkaa olla kyllä todellinen ruuhka. Täällä on 3D-talo ja Aspokomppi painaa keskenään samaan aikaan, kun tuossa on Viljami ja rotoskottaa peliä pois. No, mitäs täällä oikein kaiken kaikkiaan tapahtuu? Siellä on Heikjupi Telialta jäänyt isoveljen taloille. Sen vetää 3D-talo ja Aspokomppi autoilla ohi. Joten ihan mielenkiintoista kyllä. Isoveli nyt itse asiassa palaa kaikki sinne sitten kämpille. Ja 3D-talo lähtee kaikkea rannasta sitten itselleen pelitilaa. Eli Heikjupin tarina nyt varmasti on sitten siinä, mutta täällä on muutenkin vähän nyt näyttäisi olevan sekaisin tää meininki täällä nyt Telian suunnan. Täällä on niinku kaikki vähän erillään. Mun on harmittaa toi pätkiminen. Mitenköhän mä saisin sen kuriin? Missä on herra? Tarvitaan herra 47. Annan sen just viestiä, että onko jotain tehtävässä. Samaan aikaan tosiaan hotteilaisen painopane Impalaan sentin. Heillä on hyvä paikka tämän jälkeen. Nyt on katset kohdistuu lähden Nettäpilä Mooriin. Olettelee Grandille, joka on tuolla pohjoisessa. Ja Karkotekki, joka painaa. Onko siellä moottoripyörä onnettomuus? No täällä on moottoripyörä onnettomuus. Fatalaikki nyt Telialta sitten. Lentää polville ja nyt siellä nämä Allouden loppupeleissä sitten aina. Tää on sillä aikaa Graaludi tappelemassa sitten Etteplan Moren kanssa, ja nyt Etteplan More on sitten se, joka ensimmäisenä joukkueena tippuu alas. Ja tosiaan pahoittelut nyt sinne katsojien suuntaan, jos lähetys pätkii. En tiedä, mistä tällä hetkellä johtuu. Asetukset pitäisi olla kunnossa. Ja yritin tuossa nyt äskenkin katsella, mutta ei ainakaan niin kuin omalta puolta pitäisi olla mitään. Mutta laitoin tuonne sitten
lähetin tuonne viestiä tuonne meidän Discordiin, niin katsotaan saadaanko sieltä jotain ratkaisua sitten tuohon, joten pahoittaa, että on ollut vähän nyt hirveän näköistä tällä hetkellä tämä lähetys, kun ei pysty tekemään kolme asiaa samaan aikaan. Mitäs? Aha. Se oli sitten sellainen. Kirkka ja Normanton selkeän katoa ehtiä auttaa kaverittaa. Joo, nyt täällä itsemme... Pysykö Peari hengissä? Pearihän jää siinä letun naattiin ja sillä aikaa täällä nyt kirkka saatana on sitten vähän erillään muista. Ei oikein päässyt auttaan tässä nyt kilu eikä C-Pearia ja vähän niin sanotusti ehkä näytti siltä ainakin tällä näkkisen vilkaisulta, että omat vähän niin kuin myytiin. Vähän myytiin, Kirkka ja Normanton painot on keskemmällä aikaisemmin jo. Okei. Ja kuvittelijat varmaan, että pääsee tuosta läpi, mutta tulivat takaisin sitten auttamaan, mutta vähän liian myöhässä. Nyt Kirkka tuottaa sitä viikinkin, ottaa siitä varmat pisteet ja sitten sieltä tuleekin itse hyvä valo. Kirkka menee valoihin ihan hetkellisesti. Chikeri poimii nyt sitten, nyt Normantoni on valoissa. Normantoni tosiaan viimeisenä pelänään Karkotekillä jäljellä ja Lettuhan sieltä tulee ja ottaa sitten nämä pelaajat alas ja Sekritaksa 5 tappoa Letulla 3 ja Chikenillä 2. Joten se on ollut hyvää tekemistä. On. Siinä on kovia joukkoja jäänyt jalkoihin. Kyllä, kyllä. Ja samaan aikaan täällä E-Fantti kerkee sitten Aspokompin VJ:n tiputtamaan. Näin Aspokomppi lähtee sitten seuraavana alas sitten siellä 13. Itse kuittaillaankin chatin puolesta. Katsojien tiedoksi isoveli on ringin midissä. Mutta joo, eli Herra 47 itse asiassa sieltä laittokin, että katsotaan tämän kartan jälkeen sitten noi säädöt vielä, mutta me joudutaan tosiaan silloin striimi katkaiseen hetkeksi, joten tulkaa sitten mahdollisimman pian sieltä takaisin. Kunhan saadaan vaan noi säädöt tehtyä, niin saadaan toi pätkiminen kuriin toivon mukaan. Niin tää säätöhommahan on sulla se, että sä sammutat sen tulipalo siellä ja vedät ne johdot uudestaan nyt kaiken jälkeen. Onko tässä yhteys? Niin, voi olla, että pätkii sen takia, kun vähän langat palaillaan tuossa, mutta ei se mun mielestä pitäisi olla mikään tekosyy, että siis kyllähän nyt 2021... Striimipätki. Niin, 2021 pitää kaiken toimia silti, vaikka tapahtuu mitä tahansa. Pian rinkikin meillä on, joka on aika erikoinen. No niin, tai se nyt tulee olemaan siis kaupunkifaitti, joten toi Impalan kaupunkifaitti on itsellä ainakin aika tuttu. Tuttu juttu. Se on aika yleinen. Yleinen, joka vietti. No jos tosta nyt pääsis tähän uploi tuonne mäen päälle. Kyllä, kyllä. Samalla kun katsotaan tätä pohjois niin kuin Impalan taistelua, jossa on kyllä vaan häviäjä tällä hetkellä. Siellä on isoveli, Saatti, Rannikkolajostu sekä Elisa. Joo, Elisa on siellä niin kuin periaatteessa vähän niin kuin just alueella, mutta Sassille on todella vaikea alue, ja sitten siinä on kumminkin rannikkolaivastoa tosiaan vastassa tosi kahdella pelaajalla, mutta Littipero ainakin täystieto maestrosta ja putterista. Ja nyt myös Foxonsi myös spottaa kaverit, mutta kyllä sieltä vaan Sassi tulee hirveellä höökillä, sinne lentää valoa, sinne lentää oikeastaan ihan kaikkea mahdollista, ja nyt kyllä putteri tulee sieltä hyvännäköisellä puskulla tiimivoimia, ja uikua, yrittää portaiden välistä ampua, ja nytkö siitä sitten pääsee. Itse on molotovi osuvia valitettavasti putteriin. Ja Fox on siis sen siitä saa, mutta putteri kyllä keritään tuossa nostamaan, ei sen hätä. Mutta siinä oli Sassilta erittäin hyvännäköinen pusku. No joo, siinä oli käytettiin hyvin utilitia. Homma jatkuu hyvin. Kyllä. Isoveli sillä aikaa täällä pyöräyttelee autollansa sitten aivan keskellä peltoa. Ja näin näyttäisi olevan Kralundille aika ilmaisia fräkejä, jos nyt vaan uskaltavat tuolta vuorilta tulla muutakin tekemään kuin pronettamaan. Mutta ei ilmeisesti uskalla. Ja kyllä tää Sassi tulee täältä ihan hirveällä vauhdilla. Seuraavaa hallia kohti. Missä onkin sitten Elisan kaverit? Pakko. Hatispilla nyt vähän piirtää siinä, saa ihan hyvät osumat maestroon, mutta ei kumminkaan tarvittavaa nokkia. Ja nyt putteri sieltä tulee sitten etunenässä päälle. Ei, että nyt näyttää kyllä hyvältä tää setti. Ja antaa hyvän 3x prehin sinne, vie Natisvin suuntaan ja putteri haluaa tämän. Putteri haluaa, mutta kämpperit puuttuu nyt tähän. Ottaa itseään niin pajulan kuin putterin alas ja nyt on Sassilla vähän tilanne jäätyy.
saadaanko siinä edes ylös nyt kaverit. Ei, kyllä siellä nyt sitten kämppäri tuhoaa, että Sassi ihan yksistää. Ja ottaa siitä vielä viimeisenkin. Kämppäri ottaa koko Sassin siitä alas, kaikki neljä jätkää. Siinä oli selvästi vähän ehkä liian rohkeasti, mentiin sen yhden äijän päälle, kun kuitenkin oletus varmasti voisi olla, että siellä on enemmänkin kuin yksi kaveri vastassa. Mutta näin tällä kertaa. Näin tällä kertaa, nyt sen on tutustu hankalaa, natisi löytyi vielä alluudin sieltä selästä. Mutta sitten Granulin vastaan toi noin... Mitä? Ottaa kyllä hienot jassokitsi painaa nyt isoa peliä. Mä katsoin, että se ampuu oman. Mut Kaasari oli oikea äijä. Mä katsoin vaan, kun se vähän hämäsi ehkä toi kuvakulma tossa, mutta kyllä se sitten ihan oikeata kaveria näköjään ampukin. Granlundekin 8 härkää tässä kohtaa, joten hyvältä näyttää. Aploi täältä itse asiassa Granlundin selkään pikkuhiljaa. Heilläkin siellä 4 tappoa tällä hetkellä pohjilla. Maukik saa 3 ja Reiskan Rutkusella sitten 1. Ja nyt itse toi naakki on paljastaa sitten selästä. Tullaan Efantti ottaa sitä fansin alas ja Maukki painaa. Nyt, oi että nyt pärkää meikään tällä näppä. Maukki ottaa Efantin alas. Ja lähteekö sitten vielä finissaan? Ei lähde vielä tässä kohtaa. Ottaako nyt ne pisteet? Ei. Haluaa löytää sen viimeisen kautta. Nyt on nyt finissaa sitten. Ei löydy jassokitsiä. Ja nyt spottaa itse jassokitsikin. Asakin kannattaa olla tässä kohtaa. Katsotaan, saadaanko sinne hyvä pääosuma. 2-8 tekee jassokitsiin. Se ei tässä kohtaa vielä riitä. Ja nyt siellä jassokitsillä on varmasti tieto, että kaveri on sieltä ylös. Ja vähintään se... 3 kaveria sieltä tulee. Sen verran tuossa nyt on pelaajalla se ainoa tieto. Jossa se päättää, että lähtee peruuttaan. Yrittää päästä niin sanottu karkuun, mutta tuo tuskin ihan hirveän kauaksi riittää. Täältä mennään Aploi tulossa päälle. Mutta meillä on 8 tiimiä. 24,5 minuuttia kohta pelata. Joo, VP saa Viljamikin ylös siitä vielä samaan aikaan kuin Elisa ja Mettä, kun tulee vastaan. Tässä oli todella hienosti toistoa Savion kanssa kohta. Siitä ja katsotaan, miten kämppäri hoitaa tänään. Pitää ottaa yksi tiimi pois kokonaan. Viljami otti siitä natiskin polville ja Veppe kävi sen viimeistelemässä. Nyt on kämppäri, ja sitten ainoa mahdollisuus vielä Elisa pitää hengissä. Siellä on tosiaan 2 kaverista sieltä isoveljältä ja sieltä lähtee nyt isoveli heittelemään sitten valoja. Nämä valot ei tavoita kumminkaan kämppäripananaa. Nyt kämppäripananaa itse kerkee kuulemaan myös ääni. Ottaa sitä varmasti Viljamin alas, finissaakin sen sinne sitten saman tien. 28 kuulaa jäljellä, vähin käy ennen kuin loppuu. Ja sieltä itse HT laaseri tullut selkään, mutta Veppe ottaa nämä. Ja nyt sitten HT laaseri on menossa tänne hakemaan tämän Veppeen. Voi että, sieltä tulee hyvät sotit Xaholta, mutta Berber sen loppuviimeistä sitten viimeistelee. Ja näin isovelikin lähtee vaihtoon 7. Ja meillä on 6 tiimiä jäljellä. Aploi tosiaan vielä täällä vuorilla 3. Jassokitsi on päässyt tänne pikkukoppiin turvaan ja on itse asiassa tällä hetkellä alueen keskellä. Ja Efikodin kaverit on sitten täällä sitten kirkossa. Ja en tiedä onko täällä jonkinlainen jumalan palvelu sitten menossa, mutta pojat aika uskollisesti siellä sisällä näyttää olevan. Sekyri tässä tosiaan 2 vielä ja nyt täällä touhutin pupnaalle ottaa sitten päihin. Aploin kaverilta Pepsi Maxilla, siinä on oikeastaan ainoa tehtävä nostella kaverilta ylös. Saadaan ensimmäinen, mutta nyt sinne itse asiassa pusketaan. Tullaan oikein oppiin. Kyllä. Juurikin näin. Sieltä tullaan oikein koko tiimin voimin päälle. Siellä saadaan kaveri ylös ja Berber vielä sitä viimeistelee Tessun alas, joten Tampere NMQ lähtee siitä sitten vaihtoon ja eiköhän sitä Xahokin ylös vielä saada, heitellään vähän savuja siihen suojaan ja näin meillä on vielä 5 tiimiä. 5 tiimiä sitten jäljellä. Mitä sanoisit, pitää kaupallin tulla nyt alas tuolta vai jäädä tonne? Kyllä mä sanoisin, että niiden kannattaisi vielä tässä ringissä pelata täällä, koska ne pystyy ottamaan niitä pisteitä niin vaan napsimaan sieltä sitten. Mutta se on vähän niin kuin miten sitä tykkää pelata. Tossa on kumminkin se, että heille ei kauheasti jo sitten pelattavasti tuota alas tulee. Sitä mä itse mietin tässä näin. Nythän meillä on tilanne, että meillä on Efikodi, Santeri,
tehnyt paluun ja heti neljällä tässä viimeisen 50 joukossa. Toinen neljällä on toi OT-laaseri ja sitten kolme aploilla. Ja sitten meillä on Jassokutsi ja yksin ja Lettu vielä painaa täällä Securitaksen kanssa, Chickenin kanssa kahdestaan. Kyllä, kyllä. Kautaan mihin Jassokin. Aika hyvä. Hyvä tuo noin, sanoisin, että Efikoodille hyvät paikat tässä. On, Efikoodille itse erinomainen paikka. Katsotaan, mihin Jassokit saa tämän joukkueen sitten kannettua. Ja tosiaan Granlundilla 8 tappoa, ja niitähän on Granlundilla totuttu näkemään, mutta sijoituspisteet sitten huomattavasti vähemmän. Ja nyt ollaan jo top 5 kossa, ja kuinka pitkälle sitten pystytään tulla pronettaan, niin se meille selviää ihan näillä seuraavien minuuttien aikana. Mutta Securitaksellakin hyvä talo siinä hallussa. Kolmikerroksinen tiilitalo, niin näkee hyvin joka paikkaa. Tietysti varovaisesti saa kurkkia. Efiko edelleen täällä on kirkon kupe. Supakuufilla on ainoastaan mennyt hermo kirkkomusiikkiin tässä ulkopuolella, mutta muuten pojat siellä tykkäävät edelleen olla. HT-laisellakin mukaan 7 tappoa, ja kyllä se alue vaan tulee tänne Jassokitsille. Nyt Aploin on pakko liikkua alas. Ja sehän tarkoittaa sitä, että he tulevat pelaamaan näitä ensimmäisiä taloja. Totta kai siis tuolta savuttamalla niin pääsee tulemaan, mutta se, että pitää olla todella hyvät ja tarkat savut sitten tiimi heittää, että ei ole semmoista väliä, niin pystyy vaikka HT-laserit ampumaan. No HT-laseri on nyt yläkerrassa, katso tänne päin, nyt tulee ilmaiseksi, vaikka Aploillakin hirveä määrä savuja, niin pääsevät kohtuun ilmaiseksi tuonne juokseen jo alaspäin. Totta, totta. Sieltä itse lähdetäänkin reiskarutkussa, vaan Supakuufi ottaa sillä aikaa itse Letun alas. Ja tämä on itse hyvä sotti tältä Supakuufien puolelta. Efikoodille ei vielä tappoja ei ole tullut, mutta muuten näyttää ihan meininki ihan hyvältä. Ja Aploikin pääsee tällä välin käyttämään tämän tilaisuuden hyväkseen ja tulee täältä sitten koko tiimin voimin. No okei, Jarli on puuttunut, mutta kolme pelaajan voimin pääsee tänne talolle sitten kanssa alueen sisään. Ja näin meillä on jokainen joukkue taas ringin sisällä, kun meillä kasirinki menee kiinni 50 sekunnin kuluttua, joten kohta tässä rupeaa sitten väkisinkin jo paukuttamaan, mutta Apollo vähän ajautuu tommoseen niinku nurkkaan. Joo, he ei ottanut sitä taloa siitä edestä, vaan he halusivat mennä tuonne reunapainoon. Kyllä, ja siellä itse asiassa nyt Vahtu sitten avaakin tämän sodan, eli ottaa sieltä sitten pänsin alas, lähtee heittämään sinne vielä valoakin perään. Perillys ainoastaan 15 kutia, siinä olisi lattialla lisää, jos nyt kelpaisi. Löytyykö? Löytyy. Ei tuolla kuuhun mennä tuolla 30 lisää käydään tässä. No ei, ei loppumähinnöin riittää, se ei ammu ihan hirveästi joi 45 kuulaa yhteensä. Lettu ottaa itse asiassa nyt Supakuufia. Jep, kyllä. Nyt Supakuufi jää sitten alueeseen tämän takia. Ja LPL-kö sieltä nyt avaa sitten Maukiksen? Kyllä, Reiskarutkun ottaa vaan hänet alas. Berber käy sen finissaamassa. Löytyy Reiskarutkusenkin pää, mutta ihan ei saada tässä kohtaa konnektaa. Saho käy hakemassa Reiskarutkusen samaan aikaan, kun Santer yrittää päästä ampumaan sitä selkään. Kyllä tämä menee mielenkiintoista. Alue tosiaan tulee menemään tähän Jassokin silleen. Saako Jasso sitä nyt sitten alas? Kyllä! Saa Letun siitä alas. Ja ei uskalla lähteä sinä finissamaan, mikä on ihan ehkä oikeoppinen ratkaisu. Lettu pliidaa siitä. Ja nyt Chickenia ammutaan itse asiassa sitten tuota Santerin voimasta. Ja voiko Jassokitsi ottaa tästä vielä Granlundille voiton? Huikeeta peliä kyllä Jassokitsiltä. Joo, hyvä pelata. Riippuuhan tuosta, miten hotellaiset pärjää tuolla muuten sitten näkisin. Kyllä. Meillä on tähtirinki, se on Jassokitsin kohdalla. Efikoodilla itse kaikista ikävin paikka tulee tällä hetkellä alas. Saho sieltä ampuu Colradin suuntaan, mutta ei saa connectattua sotteja. Sen sijaan Colradi saa osumaan sitten. Saho on nyt yrittää ahtua ja löytää perfektistä taustaa, mutta nyt Saho ampuu Colradin alas. Ja Chickenikö yrittää tätä sitten kanssa. Siinä olisi nyt Santeri tarjolla, mutta ei spottaa. Santeri taistelee tällä vielä Pyrofinin kanssa. Tappoja vielä Efikoodilla ei ole tullut. Siellä jäädään sitten pronettamaan. Santeri ottaa sieltä Chicken jalle. Se näin Securita tippuu neljäntenä. Ja mitä tekee meidän Jassokitsi? Xaholla on kulma siellä kiinni Jassoon. Kaveri pää näkyy siinä jo hetkittäin ja nyt lähtee heittämään valoa ja selkeä varmasti pusketaan. Kerkee itse asiassa spottaamaan, että kaveri menee sen ulkopuolelle. Ahtu ottaa Santerin alas ja Kyrofini tippuu sillä aikaa alueelle. Ja siellä on tosiaan enää Jassokitsin kaveri Granlund ja HT Laserit kolmella. Joten
Aha. Katsoin kanssa, että mitä siinä tapahtui. Joo. HT Laser 13 tappo. Kyllä, 13 tapon voitto HT Laserille. Aivan loistava peli HT Laserin porukalta. Ja hieno päivän aloitus. Pahoittelut vaan tosiaan tästä jatkuvasta pätkimistä. Mulla on nyt toi striimi tuossa taustalla, niin kyllähän toi aivan paskalta näyttää. Mutta toivottavasti saadaan korjattu, joten ei jäädä höpöttelemään tässä kohtaa tämä enempää. HT Laserille hieno voitto. Onnittelut heille. Ahtu 4 tappoa, Xaho 4 tappoa, Berber 4 tappoa ja LPL 851 tappo. Ja Jasso Kitsi pelaa hienosti Granlundille kakkossijan. Ja sinnekin tulee mukavat 9 tappoa mukaan, joten 15 pisteen peli myös Granlundille. Ja onko sitten näin, että Santeri kun tekee comebackia, niin se tulee heti sitten isoilla saappailla tänne näin ja ottaa sen ainoan tapon Efikoudille ja Efikoud kolmanneksi, joten 6 pisteen peli Efikoudille ja pitkästä aikaa sellainen pirteen näköinen peli myös Efikoudilta. Joo, hei pysy Rotekin ihan toi noin kuosissa niin sanotusti. Kyllä. Ei ollut repelyä, ei ollut mitään Aspokomppin touhua nyt. Meillä on uusi fani näissä huonoissa roteissa kohta. Se on juurikin näin, mutta ei käydä tässä kohtaa tämä enempää peliä läpi, niin päästään toivottavasti nauttimaan vähän paremmasta ja selkeämmästä kuvasta sitten jatkossa, joten palataan pian asiaan.